Nyt on tehnyt kyllä kiinalaispelaaja loistavaa työtä tänään. Mahtava maali. Luis Fernando lähtee vähän seikkailemaan. Mypan hyökkäys, jota sieltä viriteltiin omalta kenttäpuoliskolta asti. Viikinkielini oli niin ylhäällä. Ja kuinka hallittu hieno nosto. Luis Fernando taisi jo tuossa vaiheessa, ennen kuin pää edes oli kääntynyt, tietää mitä tapahtuu. Takakulmaa kopsahtaa. Kerrassaan mahtava nosto Gaulta. 2 maalia tänään. Ja Jokohan on joissakin paikoissa jopa arvosteltu Gaon avauskokoonpanon paikkaa. Muutenkin näiden 2 maalin lisäksi mies pelannut tänään hienosti. Näillä näytöillä kyllä avaus paikan luulisi